Me kaikki tiedämme, että vakaumuksellisena pasifistina Nikke Knatterton turvautuu revolveriinsa vain äärimmäisessä hätätilassa. Kuten selvästi voimme kuulla, toisin sanoen emme kuule mitään. Aseessa on täydellinen äänenvaimennin ja siitä syystä se on myös ympäristöystävällinen. Harjoitellessaan tarkkuusammuntaa Nikke käyttää apunaan tätä pientä ja siroa myöhäisbarokkiveiviä. Maalitauluna mestari etsivä käyttää lehtileikettä, jonka hän on liimannut asuntonsa panssaroituun oveen. Luodit ovat osuneet tarkalleen pienen O-kirjaimen keskelle. Benno Liemi, liemikuutiotehtaiden omistaja. Hänen päänsä on ollut mallina kuuluisille liemikuutioille, joita hätäisimmät voivat myös imeskellä. Palaamme taas Nikkeen, jonka selkäpiissä kulkevat yhä kylmemmät väreet, kun hän lukee sangon tekstin. Nauru on pelkkää kemiaa. Niken kemiassa on nyt jotain vialla. Esimerkiksi Popsin liemimakkaraa, niin jaksat paljon pakertaa. Knatterton kaivaa aivoistaan kaupungin kartan ja levittää sen sisäisten silmiensä eteen. Tässä hän on, ainakin vielä, ja tuossa on Liemen huvila ja liemitehtaat. Välimatka on melkoinen, siksi kiiruhdamme Niken edelleen. Mestari salapoliisi harjoittaa ruumistaan ja henkeään pienessä, mutta hyvin varustetussa kuntohuoneessaan. Toisella silmällä Nikke lukee huolellisesti poliisiuutisia ja toisella hän silmäilee ilmoituksia. Oikealla korvalla hän kuuntelee kamarimusiikkia radiosta, mutta vasemman korvan hän pitää vapaana odottamattomien äänien varalta. Baarijakkaran jalka on yhdistetty vetonarulla baaritiskin takana olevaan polkimeen. Nyt sama hidastettuna. Nietzsche tempaa jakkaran Knattertonin alta ja tämän leuka iskeytyy baaritiskiä vasten, todellinen tekninen tyrmäys. Että Nikke on jo heidän kannoillaan. Miten jäljittäminen oikein tapahtuu? Niken kojelaudan alaosassa on monitori, joka on yhdistetty puskurissa olevaan videokameraan. Toisella silmällä Nikke seuraa monitoria ja toisella liikennettä. Sitten hän jo näkeekin auton. Sen kunniaksi